Armo teille ja rauha isältä Jumalalta ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Huomenna 18. huhtikuuta vietetään Hyvän paimenen sunnuntaita. Jeesus sanoo, minä olen se hyvä paimen. Sinä saatat tuntea monta hyvää pastoria, eli paimenta. Yksi on hyvä opettamaan, toinen on hyvä kohtaamaan seurakuntalaisiaan sielunhoidollisissa tilanteissa. Kolmas on ahkera ja helppo tavoittaa ja niin edelleen. Kiitos Jumalalle, me saamme iloita monista hyvistä pastoreista eli paimenista. Hyvän paimenen sunnuntaina ei ole kuitenkaan tarkoitus keskittyä kenenkään edellä mainituista pastoreista. Hyvän paimenen sunnuntaina puhutaan hänestä, joka on se hyvä paimen. Uuden testamentin kreikankielisessä alkutekstissä Jeesuksen Kristuksen paimen virka erotetaan kaikista muista pastoreista yhdellä pienellä kirjaimella. Ego eimi ho poimeen ho kalo. Tämä yksi pieni H-kirjain on äärimmäisen tärkeä. On vain yksi nimi ylitse muiden. Hän on Jeesus Kristus, meidän Herramme ja meidän vapahtajamme. Hän on tie, hän on totuus, hän on elämä. Ja hän on sekä hyvä paimen että lammastarhan ovi. Kukaan ei voi tulla taivaallisen isän luo muuten kuin uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Ja jännittävää kyllä, juuri tämä sanoma, kukaan ei voi tulla taivaallisen isän luo muutoin kuin Jeesuksen Kristuksen kautta. Tämä Jeesuksen ainutlaatuisuus on myös se kaikista tärkein arviointikriteeri, kun me mietimme, kuka on hyvä pastori Jumalan seurakunnan kannalta tällaisessa seurakunnan hoidon merkityksessä. Hyvä pastori on sellainen, joka ei julista itseään, ei omia mielipiteitään tai nosta esille omaa erinomaisuuttaan. Hyvä pastori kehuu Jeesusta. Jeesus Kristus on se hyvä paimen, joka antaa meille armonsa kautta iankaikkisen elämän. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Siunattua hyvän paimenen sunnuntaita, Lappeenrannan Armonkallion Jumalan palveluslähetys tallennetaan huomenna Vuoksen niskan rukoushuoneen kanssa yhteislähetyksenä. Vuoksen niskalla on palvelusvuorossa pastori Pekka Jauhiainen ja olet lämpimästi tervetullut kuuntelemaan tuota lähetystä Slöyn YouTube-kanavan kautta, joko myöhemmin sunnuntai-illalla tai sitten viimeistään toivottavasti seuraavana maanantaina. Se on kaikkien katseltavissa ja kuunneltavissa. Jos Jumala suojamme, saamme elää, niin Lappeenrannan Armonkalliolla vietetään samalla tavalla niin kuin Vuoksen niskallakin huomenna pieniä pienryhmäehtoollisia. Lappeenrannan Armonkalliolla meillä on mahdollisuus viettää näitä ehtoollishetkiä peräti 7 osassa ja se taitaa olla meillä uusi ennätys tässä lukumäärässä. Saamme kiittää hyvistä Herran palvelijoista, pastoreista, jotka jakavat tätä yhteistä työtä ja näemme Pekan kanssa saamme yhdessä palvella Pekka Vuoksenniskalla ja minä Lappeenrannan Armonkalliolla huomenna. Ja kolehdin voi antaa seuraavan virren aikana, tuohon näytölle tulee näkyviin nuo tilitiedot ja kolehdin kohdetiedot. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi nyt ja aina. Aamen.